Bella kävelypäs Leevin kanssa. Ai jau! Mitä? Ai Kuka sä oot? Tyhmä poika. Hei! Mä oon Vincent. Hei. Arlon lost friend. Miksi sä kaadat mua? Mun käteen sattuu. Mä katsoin, että te olitte... kasvoja. Äijä! Sä näytit Eemeliltä. Mä katsoin, että sä olit Eemeli. Miten niin? Sori. Eemeli on joku toinen reppu. Oot sokea, mulla on Nike-reppu ja sillä on joku muu kuin Nike. No, sori. Tai oli auto. Opetitko? Ja se tuli tässä.